siinä kuusen alla seisoo vielä mökki paikallaan. Kun ostokeskuksen ohi kuljen, tiedän sen, kohta tultoon ukko metsoon. Hei tarjoilija, tuota mulle kolpakko, yhtä kylmä niin kuin aina ennenkin. Ollaan kova jano taas ja paksu on pakko, en turhaan tultoon. Se jäi. Tapo yhden hasmatin kokonaan. Tulee dyynillä. Siinä on... Joo, se jäi semillä. Eiku... Se tappo se! Tapoi se! No tapoi se! Fucking retard kampaan tuolla. Kulmi, jotka voi edes kokkaa palkkaa. Joo, se on hyvä. Toinen jää. Katka. Mikä on päähän? Jäi. Ei jäänytkö? Nyt jää. En mä tiedä mistä. Grafiikit yks ylemmäs. Ai, mä tapoin ihan häsmätilaan. Eli vittu. Oi, mä tapoin senkin. Tapoin kaksi. Vittu. Onko se kuoma kastuminen?
Mutta haastamatta. Mulla tuli heti tuli vaan. Tää kunnon fightita. Silusta. Tässä on silu. Siinä on tosa joku base. Joo, tos tosi on kietty base. Tuo niinku B1 tuossa. Siinä jossain metsissä näin. Jos mä sen maatulen jätkä vastaan. Mä otin tää paikkaa sieltä. Ette yhtään siellä. Päähän tos siellä. Yksi jäi ehkä tosta teillä. Hitti taas yhtään. Joo, se jäi. Mikä tuo? Mitä oot vettä? Vat, onks se mun vieressä? Joo. Jäi. Kimpot takas. N. Y. T. Nyt. Almost get the boat. Oh. Me puuttuu yks jälysi. Oh. Mitä roolipelaa ei täällä kaikki? Mulla on variitti. Hyppättekö te vittu vai mitä tämä sitten? Me voidaan tappaa ne. Siinä on kuski. Erotikuski. Se jäi! Lady Beach, mitä? Sinne, mitä on paskutti tähän?